Okei, morjesta vaan kaikille. Siis tässä videossa te näette aivan huikea areenamatsin, trio-areenapeli. Otettiin 47 tappaa, tapettiin niinku kirjaimellisesti melkein puol lobbyllista areenassa. Tuli aivan sairaasta pisteitä ja tätä videossa et oikeastaan halua missata, kannattaa katsoa. Mulla oli itselläni joku 24 tappoa, ihan erityisen hyvä peli. Muistakaa käydä kaikki katsomaan, sitten löytyy koodi Arska Item Shopista, se on ainoa tapa, mitä voitte ilmatteeksi mua supporttaa ja se on ihan täysin ilmasta. Joten käy katsomaan, että sulla löytyy koodi Arski Item Shopista, jos te haluatte lisää multa just tämän tyyppisiä videoita. Mutta joka mennä suoraan videon pariin. Siinä on pistooli, Arska. Missä? Mä otan tää. Mä sain kyllä. Tää tuli kolme äijää varmaan. Vittukas tiilat killeen, saatana mikä jätkä. Mitä vittua? Ne otti sen reka. Rekka. Ai. Ei, mitä vittu sä teet? Pikku, paskas. Paskas. Vittu hyvä. Meillä on nyt jo vittu 40 killiä. Mulla on laama. Äijät, mä kuulen tappaa yhden tyypin tästä. Jäi. Ai, mulla on nää kaksi jätkää. Mä tiiin vittu mitään. Täällä on vaulutti vittu, mitä tää avataan? Mä tapaan nää. Jäi. Mä hoitelen nää. Sano pelo äijii. Ykkönen. Yks äijii. Jäi. Mä kuolen. Mulla on trio. Joo, tässä on yks vielä. Kulboksille. Tässä on tax one. Tulla lisää. Täällä alapuolella olekin. Tää helvetti, tää alkaa. Tää on ykkönen. Vanhot, ei. Paljon sä sulit sitä? Valtio on tässä. Mistä saa se kortti? Tuossa se kortti tänne, hei broidi. Mennään hakemaan vähän SMG. Arvistalla varmaan on. Ei sitä SMG saa areenassa. Aa, mitä? Mistä sen kortin saa? Niin. Jäi. Tulee Kleidos lisää tähän. Joo, mutta meillä on nyt jo vittu 13 killiä, mitä pittua. Okay, tää oli sitäkin ihan hyvä mies. Täällä on lisää, ei tullu. Joo, tässä. Mulla on. Tää Kleidas. Heitä vaan siihen, mennään suoraan sillä tänne ylös. Heitä vaan. Joo, se rebootasko ne? Joo, heitä vaan. Se on ihan ykkönen tässä. Hyvä. Ja se kaverit vetää ne. Nois. Pika vetää tuolla mä näen. Mennään puskeen saman tien. Tuo oli ihan vitu IQ mult. No, mä oon tehnyt. Ihan yhtiö mä saan, tää on vitu ykkä. Tää on sitten tää iso. Tää on hyvä lauta. Laitaan vaan eri mies tää. Täällä hyvä lauta. Ziplanille pitää äijii lisää. Joo, mä saan nyt tapaa. Eikö mä menin Ziplanille? Vittu tuo toi osu. Tässä on ihan vitusti tiimei by the way. No niin, tapetaan nää. Jää. Kulvattu vittu hyvä. One, yeah. Joo, nice. Mä tarvin S-sakea luota. Mennään buskeen. Kuka eläkää joku luutti. Mä menen tää saa. Joo, nyt mennään. Toi valkoinen ihan vitu ykkönen tää surffi. Jäi. Kuka on kaveri, joka räkätty? Jäi. Tässä on kokonainen tiimi. Joo, mä tuun. Ykkönen. Jäi. Kaveri on lavi ihan vitu ykkönen. Jäi. Sekin on lavi. Tuli vika tosta nois. Tää vika ei ehkä tulla one tappaa, mutta tuholta. Joo, mahdollista. Mä tuun toppari vaan. Joo. Mä tuun toppari vaan. Ei pitää laittaa metalli teille. Ei vittu, se ei tarvi saada kyllä. Noni. Tarvi. No niin, easy. Mä olen tää puun tästä. Stara jää. On nää ihan tiimiä, täällä on kuu täällä saada. Mun ois pääsi. Mennään puske. Mä menen tukkaan laittaa. Mä heilän. Jää ykkönen. Jää. Se ei kyllä. Jää ihan vaan. Ykkönen. Jäi. Noin, vittu hyvä. Mennään lehki puske. Voi vittu, mä viis pommi on. Mä laitan suoraan niskaan. Mä fokus. Se osuu. Joo, ihan ykkönen. Jäi. Yksi jäi. Tulee vissiin lisää. Mennäkö mä vedän siellä? Tää pusketaan. Joku toinen tiimi pusketaan. Ykkönen. Tässä on. Jäi. Mä tulen. Jäi, kun mulla on koko tri. Vittu on hyvä. Meillä on niinku 30 tappoa nyt jo.
mä lähdin just nyt. Mulla on semmoista, että kyllä mä näillä voi häviä tälläkin. Me käyttää yhden riitti, jos tää on ovi. Ei vittu tää on oo. No mulla on vetää seitellä. Mulla on ihan hyvä. Vittu ykkön. Tappa tää vene. Tää yks. Ai. Ja tää on saanut pari. Joo, ei mitään hätää. Ja nää putta bot. Tässä tää bot. Mitä tää on tapahtunut? Tässä on hei isot taitit. Joo, mä saan täältä kokonaan se tiiä. Jäi. Mä sain kaikki tästä näin. Ihan kohta. Jäi. Mä saan koko tiimin tästä. Paljon alkaa vaan tässä näin. Tää sanktuarissa ei. Kokaa tänne paikkaan. Täällä on ihan... Ei, mä oon tulos sinne, mutta mulla ei ole mitään niinku milli tulla. Tässä näin. Kaikki ei ole. Joo, mulla on 405 metriä matkaa. Joo, tapa jo kokonaan se tiimi. Vitu hyvä. Meillä on 36. Innostana tänne. Aitaa nää tästä kaikki loput. Täällä sanktuarissa on elämä. Kuunnelkaa, me pitää antaa jonkun reboot. Tää liilamarkkeri, jaska. Mennään suoraan Spider-Man. Joo, joo, me pitää antaa jonkun reboot tästä lopuus. Älkää tappakaa vahvaa ja antakaa yhden rebottaa. Antakaa yhden rebottaa, ei muuta saada. Mä kuolen. En kuolle. Ykkönen! Ihan vittu ykkönen tää. Mä oon tulos sinne venakkaan, mulla ei oo mitään muuta. Mä kuolen! Mä jää, ei helppo. Mä en kuolle. Mä tuolle. Etkä sä kuolle. Mä syyn 20. Jäi. Ihan vittu ykkönen jäi. Sama. Annetaan leikin lemmingin riiputta. Joo, nyt pakko antaa rebottaa. Meillä on nyt 4. Joo, mä saan nää. On luotto. 7, milloin mä tapaan näin? Joo, mä tapaan nää. Mä menen tänne lentopaskelaan. Yksi jäi. Miks täällä voi lentää nykyään enää? Täällä ei voi lentää enää. Jäi 2. Eikö? Tää helvetti. Jätti kun on tää lento, kun tää ei toimi, että tää ei voi lentää. Mä niinku pakko vetää veneellä, kun tää on toimi. Mä otan veneellä. Hei tässä ei, tässä. Mä tuolla. Niin on 43. Jätin jo sittenkin vikahengissä. Joo, mutta tälläkin on taas tiimeet, ettei varmaan aika hakenut kortit. Joo. Jäi, tää oli soolo, fuck. Ei vittu. Ei saa aikaa. Tuolla on yksi soolo, joka paraamaa tuolta. Se on 3-3, näettekö? Annetaan sen tappaa ne, niin sitä annetaan rebottaa. Mennään vaikka vittu pikaksi kingataan tätä. Se on full 3, jos tää jättää. Missä? Sanoit, et sua ammuttiin sieltä. Siellä on vittu. Jostakin täältä. Täältä. Joo, se on 3-3, kaikki 3 on siellä. Älkää tappaa kaksi äijää. Antakaa rebottaa. Yksi. Joo, pihaa se vaikka. Sitten annetaan rebottaa. Joo, tos noin. Vitu ykkönen, ihan vitu ykkönen. Kaveri on tuolla ihan vitun kaukan. Joo mä nään, se on vai. Jäi. Sovikaa aina. Antakaa rebottaa vaan. Lähtikää pois sieltä. Kato jos se rebottaa. Mennään sinne, että me nähdään kuitenkin kuolle stormiin. Mennään missä te voisit? Joo, mennään, mihin suuntaan peilin. Voikohan se rebottaa enää? Tuolla voi rebottaa, tuolla voi. Mennään tähän puskaan tästä näin, tulkaa. Joo. Tää varmaan ihmettelee, mitä pittua. Se tulee tänne päin, kyllä mä näen sen. Mennään tähän vappi, mennään katsotaan, miten se juoksee tää. Ei ammuta, katsotaan tästä ne varmasti, mitä ei tekee. Ei vittu. Usein tää ilmapallon tuohon äijään ja invaa tänne partiin, se kattoo mikä se nimi on. Missä se menee tuohon vittu tähän? Älkää! Ei saa, täällä tuli tänne. Älkää! Joo, ei pelotella. Se on hyvä paine. Miten täs full pikki tähän äijään? Mennäänkö full pick? Mennä! Okay. Full pickillä lähetty jo! Ei mitään! 47 tappaa! Aika vittu hyvä, aika vittu hyvä. Jou! Jos olet uusi tällä kanavalla, muista kaikki tilata kanavaa ja laittakaa koodi Arski Itemsoppi. Se on aina tapa, miten voitte ilmoittaa, että mua supporttaa. Joo, metsä arvostaa. Joo. Nähdään kyllä.